Moikka, kaverit. Olis kuulkaa nyt siivoamisen paikka täällä keittiössä huomaa, mutta en tiedä, ei ehkä huvita. Mutta oli vähän semmonen olo, että en mä tänään kuvaa. Mut sitten kuitenkin niin lämmin ilma, päätin, että puen. Sekin oli vähän hakusassa, että puenko. Mä ajattelin, että totta kai mä puen, että pistetään mettä päälle. Heti tuli semmonen iloinen olo, paljon pirteempi olo. Mä teen mun makaronisalaattia. Mun makkarasta on pätkä syöty eilen illalla leivän päällä. Joten tästä on nyt vähemmän tätä makkaraa, mutta kurkku on toi normaali puolikas. Ja täytyy pistää vähemmän makaronia sitten kiehuun tai sitten vaan makkaraa on vähemmän. Mut tosiaan, ensin oli semmonen, että ei mä tänään. Kello on yli 1. Mä heräsin joskus 11 jälkeen ja aika hitaasti on lähtenyt käyntiin, mutta mitäs tässä, ei mulla mitään ihmeellistä ookaan tässä. Mietin tossa, että pitäisikö mennä pyöräillen kylälle. Toisaalta siis uimaranta kiinnostaisi, mutta toisaalta ei, kun siellä on ihmisiä. Ja sit mä muistelin sitä, että mä oon vähän pelännyt mun polvea viime kesänä, että mitä se, kun se on oireillut. Mut nyt taas, kun se on kuitenkin noin iso toi kyska, niin se tuskin siellä kauheasti sitten niin kun tekee mitään ihmeellisiä kipuja. En tiedä, en ehkä uskalla lähteä uimaan. Ainoa justiin, että jossain ihan rannan lähellä, koska jos tuleekin jotain, niin sitten pääsee rantaan. Kun mulla on ollut semmonen, että ei oikeastaan toi sammakonuinti, mutta sitten jos mä lasken jalat alas ja siinä niin kuin jotenkin poljen vettä, eli ihan vaikka en vesijuoksua, vaan ihan siis ajatuksissani ihan vaan sillain, että oon siellä jalat alaspäin ja sillaille, niin siinä saattaa jalka valittaa. Niin mua vähän se pelottaa, että jos tuleekin joku semmoinen tilanne, että se kipu onkin niin kova, että sitten täytyy päästä rantaan tai jotain. Sen tietty. Se vähän jännittää. Minä heittelen kuuralla. Noin, sinne meni tuo 4 kouraa. 4 kouraa ja tää on tää Tarjan helppo eväs. Mä en tiedä, kun mä en millään keksi nyt muita. Tietysti noi Blåbandin lämminkuppikeitot on semmosia tosi näppäriä. Mulla on pakkasessa yksi spinaattikeitto, mä taitaa olla hernesoppaa, en ole varma. Meksikon pataan. Ei tee mieli tehdä mitään niinku raskaampaa. Ei tiedä. Mut toi lämmin ilma, ihana kesä. Ja sitten kun on näitä mekkoja, niin tulee niinku äsken tuli niin hyvä mieli, kun puin päälle mekoja. Niinku semmonen, jee! Tosi kiva, että mulla nyt näitä on, tulee puettua ja lähettyä vähän ulos. En tiedä tosiaan, mitä sitä tänään tekisi. Niin. Täytyy varmaan kysyä vaikka Emmalta, onko niillä jotain suunnitelmia. Heipä hei. Näkemiin nämä samalla. Ei sentäs. Jutellaan hetki. Mä oon taas täällä suoran päässä, loppupäässä ja meinostus iskee se suorittajatarja, että kyllä, pingistät sinne asti kun pääset nyt mäkeen, että ihan viimeiseen asti vedät itses ja nyt pitää jaksaa ja
Ja katsotaan jaksakko kuinka pitkälle. Sitten mä ajattelin, että niin, että tuota, minkä takia? Ei mun tarvi. Mä voin hypätä pyörän satulasta, juoda, taluttaa vaikka perille asti. Ei mitään ongelmata. Miksi hän ei nyt pysy? Anteeksi. Noniin. Lähdin pyöräilleen, sain Emman kiinni ja ne on tuo keskustan uimarannalla. Ja mä sanoin, että ok, että minäpä lähden, anteeksi nyt tää sählinki. Että minäpä lähden polkeen, jos ette ole siellä, niin mä tuun sitten teille pihaan. Että katsotaan mikä on tilanne. Pistin sitten vähän meikkiä, eli kulmat ja ripset. Vähän tonne alavesirajaan sinistä. Nyt sitten tuntuu, että valuu pitkin silmiin tuo meikki. On myös aurinkosuoja, ettei tiedä yhtä, että mikä on mikä valuu. Huhhuh. Ihana ilma. Olikohan se nyt 27 tuossa? Kello on, oliko se 2:30 vai 3:30? En mä tiedä. Iltapäivä. Päivää on vielä hyvinkin pitkälti jäljellä. Ja pissupullon otin mukaan. Tilasin eilen Voltin kautta K-Marketista. Tilasin sieltä vissipullon sitten. Ihan just tätä ajattelin, että kun mä lähden, niin mulla pitää olla sitä kivennäisvettä. Jotakin suoloja. Mulla on e-juomaa tossa kyllä, patteria. Maistoin muuten tätä patteria, eikä ole mun suosikki. Tämä Jungle. Makeet ei mennyt. Enää. Tai ainakaan tällä hetkellä. Toi patterin sour vihreä omena, niin se on hyvä. Mutta oikein muuten ei maistu. Ei tee mieli. Joten sitä olen ostanut. Hiki valuu. Hiki nousee miesten pintaan. Viljo koltin kiskaisee. Just. Oho. Semmosta nyt ei kiskata kolttaja eikä muita. En oo käsiaseella ampuja. Mulla ei oo vakautta käsissä. Silloin kun mä oon joskus ollut tuossa Säkylässä semmosella kurssilla, missä päästiin. Myös ampuu. Makuu rynnäkkökiväärillä. Aika hyviä. Napakymppikin sieltä nasahti. Ja mut seistessä ei onnistu. Ei oo käsissä vakautta. Eli voimaa. Mut ei mitään, siitäkin on muutama vuosi, mutta mulla on tosiaan se maalitaulu siellä muistona seinällä. Sitä haluan kyllä säilytellä. Yksi muisto sekin. Mä oon vähän semmonen suorittajaluonne. Jos joku asia on mulle tärkeä, niin mä haluan suorittaa sen mahdollisimman hyvin. Ja lapsena kun kasvoi siinä siivousfirma perheessä, niin siinä oppi kyllä, että se työ tehdään kunnolla tai sitten ei tehdä. Et se on niinku semmonen. Ja siinä niinku tossa siivotessakin, niin enemmän yksin kuin huonon parin kanssa. Et just semmonen ajatus on. Ja semmonen tietty ylpeys siitä, ja pitää ollakin hei, ylpeys siitä tehdystä työstä. Ja ylpeys ammatista, missä on, koska kaikki ammatit on tärkeitä. Ilman siivoojia, roskakuskeja. Ajatelkaa ihan just nämä tämmöiset perus. Ei ole yhtään se huonompia. Pikimiehet, rakennusmiehet, kaikki tämmöiset, siis kaikkia meitä tarvitaan. Ja mikä on hienompaa kuin katsella ihmistä, joka osaa se hommansa. Ihan sama mikä se homma on, mutta kun se osaa sen,
niin sit on ilo kattella. Huh. Mä oon tästä päässyt jo vähän matkaa, mä taidan ottaa vissuhuikaa ja jatkaa musiikin parissa. Hello! Kävin tuo Emma ja Eetun pihassa ja istuin pienen hetken siellä. En tajunnut kuvata mitään. Ja sitten Emman porukka tuli uimarannalta ja ne puhui, että Prismassa on irtokarkit 5 € kilo. Joten eksyin tänne. Tulin tänne Emman perässä. Istuin hetken siellä pihassa ja tulin tänne Emman perässä ja kirsin niiden kanssa tuossa pienen kierroksen ja jäin sitten itse ostoksille. Mulla ei oikein ole sinisiä korviksia muita kuin nämä, paitsi siis ne turkoosit, mutta mä halusin nyt pistää eri korviksi, ettei niinku samoja, kun kerran monet on. Anteeksi, kun juon samalla kohdalla. Mutta juon tän. Toi on aika opettelua nyt näillä lämmöillä. Mulla on vissipullo tosiaan mukana, sitä on juonut. Tarkoitus olisi nyt sitten kyllä niin kuin juoda. Kivennäisvettä otin lisää, eli juoda ja pitää taukoja. Tuossa aika kovaa poliin tänne Prismalle. Tulin noitten perässä. Mä oon aika poikki, olin siinä kohtaa. No niin, nyt join sen ennen koko ajan juo, kun kuvaan. Tän on joku lapsista tehnyt mulle kaulakorun. Pistin sen ranteeseen. Näin tuossa yhden tutun. Meidän Ellin kaverinäiti. Ja pohtii just siitä, kuinka on ihanaa, että Elli ja Viivi on säilyneet ystävinä. Olivat koulussa kavereita ja Elli asuu Helsingissä ja muistaakseni Viivi Espoossa. Ja ne on edelleen pitää yhteyttä. Ja me puhuttiin, kuin ihanaa se on, että niillä on säilynyt toi. Ja sit kun Elli menee tuonne Viivin kotiin, niin se on kuin toinen koti hänellä sitten. Niin, ihana. Se on vaan bonusta. Bonusta, että jos sun lapsilla on useampi aikuinen, jotka tykkää niistä, antaa niille rakkautta ja huomioon, niin se ei ole mitään muuta kuin bonusta. Se ei ole keneltäkään pois semmonen rakkaus, että ei vähennä sitä vanhemman merkitystä lapsen elämässä. Minä ostin sitten jälleen mansikoita. Ne on täällä 6 € Prismassa, kun Lidlissä olisi kuulemma ollut 4 €. Mä en jaksa polkea nyt Lidliin, vaan mä tässä Prismalla nyt hetken henkäsen ja mietin, miten mä pakkaan noin mun ostokset tonne koriin kautta ritsille. Ja sitten lähden hiljokseen polkeen kotiin. Irtokarkkeja ostin tosiaan. Mitäs mä ostin? Mitään suklaista en ottanut. Täällä on lakuveneitä ja sitten on kirpeitä karkkeja. Niillä mennään. Huomenna ei tarvi lähteä polkeen mitkään. Jannan synttärit on tulossa 26. päivää. Jarkon nimpparit on 26. päivä. Niihin täytyy katsoa niiden lahjat ja tuota. Tämmösiä. Mutta mulla on hirveen hyvä olo. Mä oon tosi iloinen tosta, että mun kunto on kasvanut. Kun jaksan tuolla, kun aluksi silloin nauroin viisikon isälle, että se sanoi, mua neuvoi, että poli aina yksi vaihe pienemmällä kuin jaksat. Mä kun ei siitä saa sitä ykkösestä pienemmälle. Nykyään on kyllä. Huomaan, että ajelen välillä 7:llakin, kun tuossa on 7 vaihdetta, niin 7:lla meen ja et pystyn polkeen. Toi on toi suora tuolla nyt vähän se tylsin. Mutta kun otan sen nyt siltä kannalta, että kävelen siellä vaikka rauhassa välillä, niin mikäs tässä? Ja mulla ei ole mikään kiire mihinkään. Kotona voisin näyttää, mitä tuli ostettua. Ja
Säästäisikö noi mansikat nyt kotiin? Mä kokeilen nyt, jos kun mä säästän ne kotiin, mä pakkaan ne siihen kylmälaukkuun. Jotenkin sillain, että mulla on meinaan tuo noita pakasten marjojakin. Oho, mutta tämmöstä. Oi oi, kesäihmisiä kauppa täynnä. Tulee vaan siis katseltua, kun täällä on paljon ihmisiä. Hyvin kesäisissä vaatteissa ja hyvä mieli. Palataan. No niin, ollaan kuulkaa suoran puolessa välissä suunnilleen. Toi on kiva lasketella toi mäki tänne suoralle alas. Ja tuossa vähän join ja ostin ihan sokerilimpsaa. Koska mä oon nyt huomannut, että kun mulla on ollut niitä e-juomia, ne taitaa monet olla sokerittomia. Ja se on vähän huono homma, jos ei sitä sokeria saa yhtään, kun ei huomaa sit niinku syödä. Tossa silloin kotona oli se 3,5. Eilen tai toissapäivänä, kun mittasin, niin oli 4 jotain jossain vaiheessa. Ja kiireellä, eilen se oli. Kiireellä söin ne tikkarit, mitkä sain Eevalta. Ja nyt yritän niin kuin tosissani muistaa, että kun nämä helteet on, niin sokerit heittelee ja ne menee äkkiä alas. Nyt muistan vissyä juoda, sitten vähän sokeristakin jotakin. Ja sitten täytyy muistaa aina jotain syödä. Ja mä en nyt muistanut niitä kuppikeittoja, ne on aika hyviä semmosia, mitkä menis mulla. Mutta kun sama pää, kesät, talvet, niin ei muista. Niin ne jäi nyt kauppaa, mutta tässä on päiviä tulossa. Ja puhuttiin tuossa näistä helteistä, että nämä on aika tylsät lapsille tuo mummulassa. Että sinänsäkin ihan ok, että ne ei nyt tuu. Eetun vanhemmat tytöt ainakin lähtee leirille alkukuusta. Ja täytyy katsoa, miten sitten varmaan, jos sieltä niitä pieniä irtoo silloin, niin otetaan niitä. Ja katsotaan, miten nuo emman tenavat siis sitten niiden kanssa. Täällä selän tätä puhelinta. Tää on vähän tämmöstä. Tarjalla ei ole telinettä ja ei se taitaisi kauheasti toimia tässä pyörän päällä. Ei tässä tuu yhtikäs mitään. Hop, hop, hop. Älä kaadu, älä kaadu. Tähän mä menin painaa. Se meni johonkin try saying jotain. Toivottavasti nyt kun mä keikautin tätä, niin ei heittänyt tätä kuvaa ihan täysin. Palataan hetken päästä. Kotona. Huhhuh. Nyt mä näytän, mitä mä ostin. Iltakarkkeja. Paljonko näitä nyt sitten tuli? 700 grammaa kasa. Sitten mä ostin ison pullon Dr. Pepperia, sokerilimpsaa. Pari ekstra kivennäisvesipulloa, isoa. Kurkun. Sitten mä ostin tämän matkalle pikkupääruna Rainbow. Pari torinomakaronia. Siellä oli hirveästi makaroneissa. Vai että siellä luki, että jonkun satasin verran takia. En tiedä, mikä on ollut. En ole tietoinen. Sitten mä ostin näitä mansuja tosiaan. Paketin, enkä syönyt. Ja nämä meni ritsille ihan hyvin. Mä sain tän ritsille ja sillain, että se tuki jukska, niin se painoi enemmän näitä muita. Musta herukoita, kotimaisia, 4 pussia pakkaseen, makkaraan, koska en nyt osaa mitään muutakaan. Ja yhden tämmösen patterin. Täytyypä katsoa tuo pussikka, putsata se sisältä. Sitten ostin ihan tämmösen Leader-pussin. Tää on 0,5 litraa kolanmakune. Tää on just näitä hiilihydraatti-elektrolyyttijuomajauheita. Ja sit sitruunanmakuse. Euron tosiaan oli kappale. Eli sinänsä aika kallis. Sitten Texalin, mitä mä muutenkin noita poretabletteja Sports Drink Plus Magnesium, eli siis
Tässä on niinku magneesium mukana ja täällä on jotain pussukoita. Oh jee. Tämmönen pussukko tyhjennetään sitten 0,5 litraan vain. Mitäs täällä sanotaan? Sitruunalimetin makunen urheilujuoma. Neste- ja suolatasapainon ylläpitoon. Oho. Yksi pussi liuotetaan 2,5 desilitraa vettä. Niin, tietysti voit isompaankin määrä, jos haluat miedomman, mutta niin. Haluan näillä nyt, kun mulla on tuo vielä noita verotabletteja, niin just taata sen, että kun tuolla poljen, niin varmasti sitten pysyy noi, muuten noi tasot kunnossa, että en pökrää mihkään. Tämmöset tosiaan, nyt mä skannaan nää. Ja tässä meikäläisellä lauantaita, en tiedä meinkö vie tonne pihalle syömään mansikoita vai istunko sängyllä. Katsotaan. 1000 tilaajaa täynnä. Kiitos. Hei, lupasin pikkusen näyttää, mitä mulla täällä on. Ostettu tai hankittu jo valmiiksi. Mutta tänne on tulossa kyllä. Ja tää esitellään sitten vielä sillä arvontavideolla. Tuota. Heitän tänne tämmösen muumivihon. Jossa on ruutuja. Sitten heitän tänne tämmösen ihanan, muistaakseni tää on, siis tää on ainakin ihan utuliinin kukkien näköistä. Mä luulen, että tää on utuliinin vihko. Tämä. Sitten mä laitan sinne tämmösen kierreselkäsen All You Need Is Love -vihon, joka mulla tuolla oli. Sitten mä oon jossain vaiheessa tämmösiä hommannu. Live Colorfully Babe. Tää on tämmösiä muistilappuja. Ja osa näistä on just ihan tämmösiä You Got This ja Only Love Here. Niin tällaiset laitan. Sitten mulla on tuolla muutama kortti. Mulla on täällä koiraeläimiä, nämä on, mitä on mennyt lastenlapsille, kissaeläimiä. Sitten on muumikortteja, muutama. Sitten mulla on täällä yksi muumivihko, pikkunen, Putingista saa näitä. Sitten tällainen vihko. Tämä saattaa olla Tigerista, en ole varma. Sitten pari postit. Ja yksi poskipuna Lottie Londonin. Ja tää on semmonen, että mäpäs näytän teille. Tää on niin kuin vaalee alhaalta ja tummenee ylöspäin mentäessä. Mä en ole varma, ei se täällä oikein kunnolla näkyy tossa, mutta tämä on yksi kosmetiikkajuttu, minkä laitan. Tämmöset mulla on jo. Laatikko on tämmönen. Tänne mahtuu vielä vaikka kuinka. Karkkia aion ostaa. Täytyy katsoa. Mulla on vähän nyt niinku auki. Tää tuli aika yhtäkkiä tää 1000. Ei niinku osannut ajatella, että se tosta vasahtaa yhtäkkiä, että se oikeesti tulee se 1000 tilaajaa. Mut tämmösiä mulla on. Ja täällä on reilusti yli puoli laatikkoa, koska tossa nyt kolmasosa täytetty. Niin. Tänne tulee vielä vaikka mitä. Katsotaan mitä mä keksin, kun mä liikun tuo kylällä. Kiitos, että jaksoit katsoa Tarjan lauantain. Mä oon täällä yöpaidassa, mä en niinku, sen verta vei mehut toi polkeminen tuolla, että ajattelin, että en mene enää ulos. Ja kello on
Hei, se onkin jo 20.08. Että kyllähän tässä nyt jo ilta on. Ihana lämmin tuuli tulee tuolta keittiön ikkunasta. Mut hei, tämmöset. Olen innoissani. Kiitos jokaiselle teistä, jotka olette tilannut. Ja jos sinä siellä katsot, etkä ole tilannut vielä, niin pistä ihmeessä tilaten. Jos jaksat mun juttuja katella ja kuunnella. Palataan, en ole varma kuvaanko sunnuntain päivästä yhtään mitään. Tää on tähän tämmöstä. Mutta tää tulee sunnuntaina eetteriin. Nauttikaa helteestä, lämmöstä, auringosta. Muistakaa tehdä juttuja, jotka tuo teille hyvää mieltä. Moikka!